Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden kalastusvideon pariin. Tuli lähetty järvelle iltakuhaa onkimaan ja moottoria testaamaan, kun tuli tommonen uusi moottori tuohon hankittua ja se on temppuillut tuossa toi moottori. Moottori aika lailla, niin 100 € siihen meni, että sen sai kuntoon, että piti laittaa vähän yhtä sun toista palikkaa ja putsailla paikkoja. Mut joo, järvellä tosiaan pitkästä aikaa ja uuden kännykän videotoiminnan testausta. Tosiaan joo, Kelana toimii tommonen Ambassador 6, mikähän toi oli 5-tonninen sprintti, vanha kuin mikä. Veneenä on tämmönen avovene, Lami 400, erittäin tukeva ja käytännöllinen kalastusvene. Uistimia mulla on tossa jokunen mukana, mä voin näyttää teille. Siellä on tämmönen järvipakki tosiaan mukana. Siellä on jos jonkinnäköistä pomperia ja jesseä ja rapalaa ja sen sellaista painouistin. Mut joo, tosiaan niin ilma on mitä mainioin. Tyynikeli, lämpöä 22 astetta. Sinilevää koko järvi täynnä. Sitä riittää taas tänäkin kesänä. Heti kun tuli nämä lämpimät, niin pukkas järvelle sinilevä hommat. Moottorina on tommonen tohatsun peli tossa ja näyttää kukkuvaa aika hyvin nyt kun sen korjas. Mut joo, ei mulla sen kummempia, niin kalaa ei ole kuitenkaan tullut vielä, niin mä oon tässä nyt pari tuntia uistellut ja noin poispäin, mutta yritetään saada nyt jokunen kuha ottaa tähän näin virveliin vetohommiin, mutta ei se mitään. Näihin kuviin ja tunnelmiin, moro!